Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa hiukan Häjyt 2-leffan haastatteluja. Eli Häjyt 2 on vihdoin todellisuutta ja aivan tuota pikaa elokuvateattereissa. Mä pääsin näkemään tämän leffan ennakkoon lehdistönäytöksessä ja jututtamaan leffan tekijöitä. Ja tästä tulee nyt 2-osainen haastattelu. Ja ensimmäisessä haastattelussa oli legendaarinen tuottaja Markus Selin sekä Häjyt 2-elokuvan naispääosa Linda Viklund. Ja sitten myös siskon rooliin palaava Sari Havas. Me juteltiin Selinin kanssa muun muassa Häjyt jatko-osan etenemisprojektista, miten se sai päivän valonsa kaikkien näiden vuosien jälkeen. Ja mitä Solar Filmsiltä on seuraavaksi tulossa. Ja siitä, että Solar Films täytti jo 30 vuotta, tai täyttää tämän vuoden aikana. Juteltiin myös vähän kotimaisen elokuvan tilanteesta tällä hetkellä. Linda Viklundin kanssa juteltiin puolestaan Häjyt-elokuvan legendaarisuudesta ja miltä tuntui olla mukana jatko-osassa ja miltä tuntui päästä tämmöisen vakavamman roolin pariin. Tai millaista oli päästä näyttelemään Samuli Edelmanin kanssa ja millainen porukka heillä oli kuvauksissa. Sari Havaksen kanssa puolestaan juteltiin muun muassa miltä tuntui palata Häjyt-maailmaan ja tämän tutun roolin pariin tai työskennellä Edelmanin kanssa kaikkien näiden vuosien jälkeen. Yritin myös jutella, että ehtivätkö haastateltavat katsomaan elokuvia tai sarjoja tai onko jotain tiettyä, mitä on viimeksi tullut katsottua. Seuraavaksi sitten pidemmittä puhetta nämä haastattelut. Markus Selin, mahtavaa, että pääsit tänne Leffahullu vieraaksi oikein. Ja kiitos kun kutsutte. Kiitos, että pääsitte paikalle. Mahtavaa Häjyt 2. Mistäs nyt on tämmönen mahtavuus, että saatiin Häjyt jatko-osa kaikkien näiden vuosien jälkeen? No, se on monen sattuman summa. Eli koskaan aikoinaan ei puhuttu, että tehdään Häjyille jatkoa. Mutta sitten se alkoi silloin tällöin 5 vuoden välein pulpahtaa aina jollekin mieleen ja sitten otettiin sitä asiaa setimään ja vääntämään ja kääntämään. Ja sitten loppujen lopuksi se lähti menee eteenpäin. Tuossa 4 vuotta sitten ehkä niitä pidettiin palaveri, missä oli alkuperäinen käsikirjoittaja Aleksi Pardi paikalla, ohjaaja Aleksi Mäkelä, meidän tuottaja ja toimitusjohtaja Jukka Helle, minä ja sitten tietysti Samuli. Ja Samulin tytärkin tuli paikalle sattumalta siinä. Istuttiin ja alettiin miettimään asiaa ja todettiin, että herkulle, katsotaan syntyykö jotain. Ja sitten erilaisista käsikirjoitus- ja muiden vaiheiden jälkeen niin kässäri saatiin kuntoon ja sitten lähdettiin rahoitusta ja saatiin rahoituskin kuntoon ja tulos on leffateattereissa. Kyllä. Ja meikäläinen itse on just sellainen, että on kasvanut niinku just Häjyt-leffan parissa ja sitten kaiken maailman pahat pojat ja näin. Ja aina on pikkusen fanittanut nimenomaan kaikkia näitä kotimaisia nimenomaan mestarituottaja itsekin. Niin semmoinen olemassa. Kyllä. Ja on tullut kaiken maailman kirjoja ja muuta luettuja paljon, niin tämä oli semmoinen kohokohta ehkä, että pääsi oikein pikkusen juttelemaan. Tämä ensimmäinen osa, kun tuli silloin aikanaan, niin Edelmanin hahmo tietenkin siinä loppupuolella oletetaan kuolleen ja nyt jatkosassa kuitenkin tuli takaisin. Ei nyt spoilata sen enempää, mutta oliko tämä alusta asti niin kuin juttu, että Edelmanin täytyy tulla takaisin? Me lähdettiin tekemään elokuvaa Murikasta. Joo. Ja siihen tietysti liittyy Edelman. Joo. Me mietittiin eri kulmia, missä lähdetään liikkeelle ja päädyttiin, että me tehdään Murikasta juttuja. Näin toimittiin. Jussi Murikka on pääosassa. Kyllä. No miten sitten, tässä on Joel Hirvonen, joka näyttelee toista päähahmoa, niin miten hänet sitten tähän leffaan mukaan? Hän tuli ihan hän on tehnyt aikaisemmin hommia meidän kanssa ja todettiin ja odotettiin, että hän pääsisi mukaan ja aikataulut meni loistavasti yhteen ja ollaan tosi iloisia, että saatiin hänet mukaan. Ja hänhän on Jussi ehdokkaana tänä vuonna toisesta leffasta. Juu, kyllä. Joo.
Ajatus on hyvä. Todella mahtava. Ja mä tässä juttelin omalla kanavalla, pidin tuollaista, mistä puhuttiin vuoden odotetuimmista leffoista, niin siellä oli Häjyt 2 todella monella siellä korkeana. Että kyllä moni odottaa, että vihdoin Häjylle jatkoa. Toivotaan, että ei petetä heitä. Toivotaan, että he tykkää leffasta. Kyllä. Me juttelin tuossa viime vuoden puolella tuli Vare Säkseen, jutteli Tuukka Temosenkin kanssa. Joo. Me ollaan usein juteltu Tuukan kanssa ja todella niin kuin mahtavaa, että hän pääsi tekemään tätä Varesta ja mukaan jotain jatkossakin saattaa olla tulessa. Mä itse heitin vitsille, että onko tämä sitten Pahat pojat 2, että tuleeko se sieltä? Pahat pojat 2 ei ole puhuttu sanaakaan, enkä usko ikinä, että sellaista voi tehdä, koska siinä on ongelmana se, että he ovat oikeita henkilöitä ja heillä on oma elämä nykyään. Että se pitäisi olla täysin fiktiivinen sitten. Totta kai. Tai sitten ihan eri ihmisillä. Se on ajatus, mitä ei ole mietitty, eikä toivottavasti ei mietitäkään. Mutta ei voi koskaan sanoa, että ei koskaan. No nimenomaan. Eihän tätäkään ehkä osannut odottaa vielä muutama vuotta takaperin. Ei, 5 vuotta sitten ei osannut odottaa. Joo, kyllä. No mites nyt kun Solar-filmikin 30 vuotta jo tullut täyteen ja tulee. Niin, tulee tässä täyteen ja elokuvia on niin monet, ettei edes laskuissa osaa pysyä. Mäkään en ole varmaan, siis 70-80, mutta ollaan me helvetisti tehty niitä. Kyllä, todella paljon on tullut. Mites jatkossa? Onko kuin piukkaan puukattu seuraavat vuodet ideointua? No, hassu tilanne on tällä hetkellä se, että meillä on kehitteillä tällä hetkellä, laskettiinkohan me aktiivikehittelyssä 12 leffaa. Mutta tämä on ensimmäinen tilanne niin koko meidän 30-vuotisen historian aikana, että meillä ei ole seuraava leffan rahoitus tällä hetkellä vielä. Koska elokuvasäätiön tilanne on mikä on, joka on lehdissäkin ollut, että tiukkaa tekee alalla yleisesti. Ja sitten vaikka kotimaiset leffat menee paremmin kuin ikinä on mennyt. Mutta siihen on tietenkin Myrskyinen Maija 1, joka oli hyvin hieno vetori viime vuonna. Ja nyt tämä alkuvuosi on loistava, koska Dingo alkoi loppuvuodesta, menee loistavasti. Sitten toi Klaus Härön uusi leffa menee hyvin. Ja nyt meille tulee 2 leffaa, Ristoräppääjä, joka on meidän mielestä paras ristoräppääjä, mitä on tehty. Siinä on tietenkin uudet pääosaisittajat, kun vanhat kasvaa aina ulos rooleistaan. Ja sitten Kerkko Koskinen on tehnyt musiikin ja uudet ohjaajat. Ja se on eilen oli kutsuvieras ensi ilta ja palaute oli ihan käsittämättömän hyvä. Eli me odotetaan siitä tosi paljon. Ja sitten tulee Häjyt 2. Alkuvuosi on upea kotimaisen elokuvan kannalta. Mitä tapahtuu loppuvuodesta kotimaisen elokuvan kannalta, sitä ei kukaan tiedä vielä. Toivotaan, että sieltä tulee ylläreitä, että mitä jättihittejä ei ole etukäteen niin kuin varastossa tiedossa kotimaisilta puolelta eri firmoilta. Että kyllä mekin varmaan kuitenkin jotain päästään tekemään, mutta ei niin helposti kuin aikaisemmin. Töitä pitää tehdä enemmän. Joo, aivan. Ja tämä onkin hyvä, tämä Ristoräppäjä. En itse ole välttämättä niin semmoinen omia leffoja, mutta meillä lapset katsoo niin monet kerrat niitä kotona. Että meidän Likan ihan lemppareita tässä taas viime kuukaudet siellä pyörii niin monet kertaa. Ja kiva nähdä, mitä tykkää nyt uusimmasta. Kyllä. Tämä on vähän erilainen ja kaikki siinä muutos on ollut parempaan päin. Kyllä, joo. Ja traileri tuli tuossa, kun oltiin jotain leffaa katsomassa, niin kyllä siellä heti oli, että koska mennään katsomaan. Hyvä, Sori, hyvä. ei ihan niin. vielä ole ensi-illasta, kyllä me mennään sitten ehdottomasti. Hyvä niin. Hyvä. Mutta pidetään tämä lyhykäisyyttä, niin kiitos. Kiitos paljon. Hauska tavata. Kiitos. Linda Wiklund, Häjyt 2. Joo. Kyllä. Mistäs moinen mahtavuus pääsit mukaan Häjyihin? No sanos muuta, mikä onnenkantamoinen täytyy sanoa. Tää oli siitä spesiaali tapaus, että mulle soitettiin viime keväänä maaliskuussa, että tällaista elokuvaa ollaan tekemässä ja ohjaaja ja tuotantoyhtiö on miettinyt minua tähän, että mitä sä oot mieltä. Ja mä olin, että joo. Ja sitten tuottaja Maria Kaurismäki oli, että niin, haluaisitko kuitenkin lukea tämän tekstin ensin? Ilman muuta. Ja sitten luin ja tykkäsin elokuvasta ja mä rakastan Häjyt ykköselokuvaa ihan älyttömän paljon, niin musta tää oli suuri kunnia, että minua tähän on edes mietitty. Ja siinä oli jonkun verran aikataulusäätöä. Mä tein farssia viime kesänä Riihimäellä ja sitten kuvasin Rimakauhojen rakkautta TV-sarjaa Helsingissä ja sitten tätä
piti saada sinne sumplittua, että kuvataan Pohjanmaalla, mutta jotenkin palaset joskus loksahtaa ja nyt ne loksahti. Kyllä, ja eikö se ole aina mukavampaa, että kaikki on vähän eri puolilla vielä, niin helpottaa todella paljon elämää. On. Sitten kun 3- ja 5-vuotiaat lapset ja omakotitalo, mikä rehottaa ja näin, niin on siinä on palasia, mitä kasata. Kyllä. Itse myös Häjyt on semmoinen, että on tullut katsottu joskus silloin teinivuosina monet kerrat ja myöhemminkin tietenkin just pari viikkoa sitten piti muistin virkistämiseksi katsoa ja näin. Mitä sä itse oot niinku mieltä Häjyt-elokuva ja nyt kun sä oot tässä kakkosessa itse, sä oot niinku naispääosassa, niin mitä sä oot mieltä tällainen, miten se rooli oli helppoa lähteä mukaan tällaiseen? No tässä roolissa on tietysti mä ajattelen, että tää on musta aika hieno jatkumo siihen ykköseen, että paljon ihmiset kyselee sitä, että tuleeko olemaan niin kuin samanlainen ja että sehän on klassikkoelokuva, että tuutteko te sitä samaa saavuttamaan. Mä väitän, että me tullaan, mutta musta se ei ole se pointti, että sitä verrataan siihen ykköseen, vaan tää on jatkumoa sille. Että tää on niin kuin seuraava sukupolvi, jotka siellä koittaa jälleen kerran elämässään aika heikoilla korteilla pärjätä. Kyllä. Ja sellainen kasvutarina, joka tässä kuitenkin on niin kuin mun mielestä kysymyksessä. Ja toi Terhin rooli on jotain, mitä mä en ole saanut aikaisemmin kameralle tehdä. Et mä jotenkin ajattelen, että mua on tosi paljon roolitettu kuitenkin draamakomedioihin, joissa se komediallisuus on niin kuin vahvuutena. Ja tässä mä ajattelin, että ei vitsit, että pystyisinköhän mä tekemään tämän ilman, että mä murjon niin kuin yhtäkään vitsiä tai yhtäkään, että hymykin, että jos sinne hymy tulee, niin se on tosi säännösteltyä, että milloin se ihminen on kevyt ja hymyilevä. Ja. Niin tää oli mulle itselleni niin kuin aivan uusi maailma. Että onhan mä tietysti draamaa saanut tehdä teatterissa, mutta se, että pääsee tollaiseen, missä vielä se murre on niin vahva, mitä on pitänyt opetella pitkän aikaa. Ja mä kävin salilla, kun mä halusin, että se on niin kuin vahva se Terhi, että se ei niin kuin turpaanvedos jää niille miehille kakkoseksi. Niin tässä oli paljon asioita, että mihin pystyn valmistautumaan ja sen teki niin suurella nautinnolla, että on ollut haastava, mutta niin kuin unelmien työ. Joo, kyllä. No miten sitten vastanäyttelijät? Onko joku hyvä semmoinen sanoi, kenen kanssa tuli niinku hyvin juttuun tai niinku oikea semmoinen koko ajan? No Joelin kanssa toki me ollaan tehty aikaisemmin jo farssia tuolla Helsingin kaupunginteatterilla, mutta kyllä paitsi että Joel on siis ihan mahtava näyttelijä, niin hänhän on aivan superihana tyyppi. Se muistaa kysyä kaikkien, koko työryhmän kuulumiset ja se muistaa kaikkien, että hei, sä olit viime viikolla siellä ja miten se, että se on niinku uskomaton ottamaan sen porukan niinku sellaiseen karhumaiseen halaukseen. Mutta meillä on myös niinku jatkuva naljaileva, niinku toistemme kurkuis kiinni oleva huumori, että se on kyllä varmasti, päivät on pitkiä ja leffassa kuitenkin teemat on usein aika tiukkoja ja hurjia, niin kyllä me sitten vitsailtiin vaan. Koko aika vitsailtiin niitä asioita pois. Sitten mennään settiin tärisemään pelosta ja muuta ja sitten tullaan maskibussiin ja pottuillaan toisillemme. Hänen kanssa on niinku tosi ihana tehdä. Mutta myös tietty Sari ja Samuli, joita mä oon jo aiemmin näyttelijöinä ihaillut niinku ihan älyttömän paljon, niin he on siis ihania tyyppejä, mutta ennen kaikkea mä niinku setissä huomaan, että mä vaan toljotan sitä ammattimaisuutta, mikä heissä on. Että se niinku sellaisella presenssillä, millä ne töitä tekee, niin on kyllä jotain, mihin tässä on itselläkin vähän vielä matkaa. Tuliko sellaista fiilistä, että unohti täysin, että hei, tästä tehdään elokuvaa, että pitäisi näytellä? Joo, ja sitten mä monta kertaa menin sinne vaan, että vaikka se ei ollut mun kohtaus kysymyksessä, niin mä menin sinne seisomaan ja katsomaan, että miten legendat näitä hommia tekee. Ja kyllä siellä popparit puuttuu, että voi vaan. Pitää nyt mennä sanomaan, että hei viitsisittekö, mulla on tässä hyvä elokuva menossa. niin. Jatkakaa. Kyllä. Mites, niin, ehdikö sä itse katselemaan
elokuvia? Ja ei elokuvia muuten. Joo, ehdin. Mä koitan katsoa siis käytännössä kaikki suomalaiset elokuvat, mutta enempi kyllä täytyy sanoa, että mä oon semmoinen sarjojen suurkuluttaja. Mulla on vähän elokuvien kanssa aina se, että mua surettaa luopua siitä maailmasta, mihin mut on aina saateltu. Et se niinku eroahdistus tulee heti, kun ne lopputekstit pamahtaa käyntiin. Et sarjoissa on kuitenkin nykyään tehdään niinku hyvin sellainen, no siis sarjat on musta yhtä ison panostuksen alla, mitä elokuvat on. Käsikirjoitukset on niinku törkeä hienoja, budjetit alkaa olla niin kovia, että niiden maailmoihin mä tykkään sellainen 10 tunniksi uppoutua. Joo. Onko jotain, mitä olet viime aikoina sarjaa tai leffaa nähnyt? No mä katsoin just ton Queen of Fucking Everything. Joo. Ja kyllä nautin. Harmitti, että se oli vain 6 jaksoa, mutta siis nautin joka hetkestä, että siinä on kyllä musta onnistuttu saavuttamaan joku semmoinen aivan uusi taso. Joo, sitä on todella paljon kehuttu. Mulla on se edelleen listalla, just sain Konfliktin katsottu, niin sit pitää hypätä seuraavaan. No mä oon Konfliktissa nyt vasta osa 2. Joo, mä sain just viikonloppuun katsottu loppuun. Joo. Niin on kyllä kans hienoa, että meillä tehdään täällä niinku ton tyylisiä elokuvia. Se on saanut niin isoa kans, tai siis sarjoja, että on saanut niin iso huomiota maailmanlaajuisesti lähdössä. Niin, mutta se, että siihen täytyy satsata siihen, niin kuin, että tällä hetkellä totta kai se on tosi kauheat, että kulttuurilta on leikattu näin paljon, että alahan on aika kriisissä tällä hetkellä. Ja se on kaiken A ja O, että ne tekstit on hyviä. Siitä tekstistähän se kaikki lähtee. Ja mun mielestä siinä Queen of Fucking Everythingissa ja nyt tässä Konfliktissa huomaa, että niihin teksteihin on panostettu. Se dialogi on superhyvä, mutta myös ne maailmat on eheitä ja uskottavia ja aitoja ja silti niin kuin aivan omalaatuisiaan. Kyllä. No mitä seuraavaksi sulta voidaan odottaa? No me tullaan Joel Hirvosen kanssa pottuilemaan toisillemme Emma-teatteriin nyt kesällä. Ja nyt mä oon tuossa Hildur-näytelmässä mukana Turun kaupunginteatterilla. Ja mulla on pari TV-sarjaa tehtynä, joita odotellaan, että koska niitä pääsee promoamaan. Ja mulla on hyvin teatterin täyteinen vuosi tuloillaan tällä hetkellä. Että totta kai toivon, että kuvauksia tulee myös. Mutta kuten sanottu, niin sillä puolella on kyllä pientä kriisiä. Joo. Että toivotaan. Ehdottomasti. Ja mä uskon, että tämä on yksi elokuvista, tämä Häjyt 2, mikä saa varmasti ihmiset teattereihin. Niin. Mä omalla kanavallakin juttelin just vuoden odotetuimmat leffat, mitä ihmiset odottaa, niin kyllä Häjyt 2 nousi todella monella sinne kärkeen, että se on pakko nähdä heti miten. Ihanaa, joo, kyllä mä toivon. Ja siis se, että miten paljon tästä ihmiset on tullut puhumaan, niin kyllä se toki viestittää sitä, että tämä on odotettu. Kyllä, ehdottomasti. Mutta hei, kiitos oikein paljon. Kiitos paljon. Sari Havas, tervetuloa. Mahtavaa, että pääsin juttelemaan Häjyt 2 merkeissä. Kiitos kutsusta. Häjyt 2, elokuva, mitä ei ehkä ikinä osannut odottaakaan, että on tulossa. Ja ykkönen tietenkin todella legendaarinen, missä mä itsekin muistan aina naispääosassa siinä. Ja miten semmoinen niin kuin kova naisrooli sulla siinä oli. Ja nyt pääsi mukaan taas kakkososaan jatkamaan. Miltä tuntui palata tähän koko Häjyt-elokuva niin kuin maailmaan ja tähän rooliin? Mulle tämä oli valtava yllätys. Siis mähän en tiennyt, että tämmöistä ollaan puuhailemassa. Että Samuli ja Aleksi ja Markus on varmaan keskustellut ja Pini tietysti tästä kuulin nyt, että jo vuosien tai vuosikymmenten ajan. Että sitten kun mä lopulta kuulin, että tämmöinen on tekeillä, niin olin iloisesti yllättynyt, että ainutlaatuinen tilaisuus totta kai, että tämmöisen 25-6 vuoden jälkeen niin palataan tähän tarinaan. Ja sillä tavalla musta oli niinku tosi mielenkiintoista hypätä taas tähän siskon rooliin, että se karakteri oli kirjoitettu nyt myös tämän uuden kirjoittajan Petja Lähteen käsissä niin ihanaksi. Mä olin yllättynyt iloisesti siitä, että siinä on näyteltävää ja siinä oli hirveän herkullista replikointia ja tykkäsin niistä repliikeistä
ja tietysti siitä sisällöstä niin kuin, ja myöskin se, että saa tämmöisen karheen kovan päältäpäin roolihenkilön tehdä, mutta sisältähän hän kuitenkin oli jo pehmeä ja halusi kaikkea hyvää saada aikaiseksi. Että mun mielestä tässä nämä naiset, 3 naista, jotka on mukana, niin aiheuttaa hyviä asioita suhteessa miehiin. Kyllä, kyllä. Mä itsekin niin kuin mietin tässä elokuvaa kattoessa, että silloin joskus, kun aikanaan teininä nähnyt varmaan ensimmäistä kertaa tämän ykkösen, ja mitä semmoinen just, että niin kuin suomalaisuus ja se miehet on tällaisia. Ja nyt kun katsoisi tätä, kun on 3 lasta, niin kun koko ajan niin kuin samastui enemmän tähän, että ota nyt hitto kiinni sitä ja näytä vähän, että älä nyt lähde hulluuttelemaan. Niin justiinsa, että tunteita näytettäisiin enemmän ja ihmiset uskaltaisi kertoa niistä ongelmista ja sitten tämä patoutunut viha, joka on sinne näihin miehiin juntattu jo siellä lapsuudessa ja isän maidossa, jos näin voi sanoa. Ja sitten on tämä äiti, joka haluaisi, että nyt tämän on loputtava, että enää ei voida jatkaa seuraaville sukupolville tämän kaltaista toimintaa. Kyllä, kyllä. No miltä tuntui taas, kun palasi tähän rooliin, tehdä Samulin kanssa töitä taas yhdessä näiden vuosikymmenien jälkeen näissä samoissa rooleissa, niin oliko se, kun olisi vaan palannut suoraan takaisin siihen vanhaan? Täytyy sanoa, että me molemmat Samulin kanssa oltiin mietitty sitä, että kun me ei olla nähty tässä. Samulilla on ollut omat kuvionsa ja mikään työ ei ole meitä sille yhdistänyt aikaisemmin, niin me nähtiin vasta kuvauspaikalla. Ja siinäkin me vaan tervehdittiin, katsottiin toisiamme silmiin ja molemmilla sama ajatus. Ei aleta purkamaan niin kuin mitä kuuluu, missä sä oot nyt ja mitä sä teet, vaan me pidettiin niin kuin semmoinen jännite sisällä ja ehkäpä se näkyy sit siinä meidän niin kuin ensikohtaamisessa näiden vuosikymmenten jälkeen. Ja oli ihana siis, Samuli on intensiivinen ja mahtava näyttelijä, niin totta kai hänen kanssaan, niin kuin kaikkien muidenkin kanssa, niin oli ihana näytellä, mutta tämmöinen siis kokemus, että sitten palaan saman roolihenkilön luokse tai hän palaa minun luokseni, niin se on ainutlaatuista. Kyllä. No miten sitten tämän elokuvan nämä niin sanotusti nuoriso, niin millaista oli heidän kanssa työskennellä? Ihana oli työskennellä, että hehän Linda ja Joel, niin ihania näyttelijöitä ja hyviä sellaisia ja kyllä ei moitteen sanaa. en löydä muuta kuin, että ihanaa. Niin, haukutaan sitten, kun pistetään kamerat pois. No ei. Miten ehditkö sä itse katsomaan elokuvia tai sarjoja? No kyllä mä kotona ollessani tykkäisin katsoa paljon enemmän laatuleffoja, mutta kun niitä joutuu etsimään, mä otan kaikki vinkit vastaan, mitä kanavaa tai mitä mun pitäisi tehdä, että mulla on se Netflix kotona, sieltä mä yritän kaivella ja mä tykkään eurooppalaisesta elokuvasta, mä tykkään katsoa ranskaa, koska mä rakastan ranskan kieltä. Joo. Mutta sitten kun mä Netflixistä esimerkiksi kaivan ranskalaisia leffoja, niin useimmiten on jo vanhoja, että sitten aika on ajanut jotenkin niiden tarinoiden ohi. Aivan. Että sarjoja kyllä jonkun verran, hyviä sarjoja on löytänyt ranskaksi, mutta että, kyllähän mullakin saattaa mennä joitain sarjoja tai niin kuin putkeen, että mä en pysty lopettamaan. Että rakastan kyllä hyvää tarinankerrontaa elokuvassa. Miten sitten, ootko kerinyt ihan niin kuin elokuviin katsomaan jotain? No onhan mä ollut, mutta mitä mä viimeksi on nähnyt? No Maija-elokuvan. Mitäs muuta mä olisin nyt nähnyt? No ei nyt enää yhtäkkiä tule mieleen, mutta siinä esimerkiksi upeeta, että ihana, että Tiina Lymi on tehnyt semmoisen saagan. Kyllä, kyllä. Hei, kiitos oikein paljon. Kiitos. Sellaiset haastattelut. Oli tosi mahtavaa päästä juttelemaan Markus Selinin kanssa, joka on siis, meikäläinen on fanittanut hänen tuottamia leffoja iät ja ajat ja lukenut elämänkertakirjaa ja niin kuin, tai kuunnellut äänikirjana sitä ja niin kuin, todella paljon hyviä leffoja herra tuottanut. Oli myös tosi mukava päästä Linda Viklundin kanssa juttelemaan. Itse muistan hänet juuri
Putous-sarjasta, eli kunnon tämmöinen sketsi-viihdesarjasta, ja niin kuin hienoa nähdä hänet tämmöisessä hiukan vakavammassa roolissa ja päästä juttelemaan. Ja tästä kuin legendaarinen oli Häjyt 2. Ja siis Sari Havas tekee todella mahtavaa rooli siinä ensimmäiset Häjyt-leffassa, semmoinen kunnon badass naishahmo, ei mikään semmoinen, joka jää häjyjen äijien jalkoihin, niin oli tosi hienoa päästä juttelemaan hänen kanssaan ja millaista oli tämä tehdä jatko-osa. Mutta tämmöiset haastattelut tällä kertaa. Sitten seuraavaksi tulee toinen osa tästä haastattelusta, jonka jälkeen sitten vielä arvostelu tästä Häjyt 2-leffasta, eli kunnon häjy-tavaraa löytyy. Sen lisäksi siellä on pikkuinen kilpailu myös tulossa tuossa Häjyt 2 arvostelussa. Mutta hei, pistä kommentteihin, mitä mieltä sä olit näistä haastatteluista ja odotatko sä innolla Häjyt 2 leffa, tai mitä mieltä sä oot siitä legendaarisesta ykkösosasta. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen, ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä, ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tilaa tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.